No niin, moi. Se oli vaikka pelaajat täällä. Moi. Ja tänään meillä oli tarkoituksena jälleen biisireaktio. Ja tänään tulee toinenkin biisireaktio vielä vähän myöhemmin, joka alkaa kuulolla. Hei, tykkää videosta ja tilaa kanava, jos et ole vielä tehnyt. Ja laita ihmeessä ehdotuksia alas, mitä reagointi videoita haluaa, tai biisejä, joita haluaa nähdä jatkossa, laita alas kommenttiin. Mutta joo, tosiaan, tänään meillä olisi tarkoituksena Liklin uusi kesäbiisi. Ja joo, tosiaan, eli Liksiltä tuli uusi kesäbiisi, ja lähdetään vaan ihmeessä kuuntelemaan Liklin uutta kesäbiisiä. Ja tosiaan, oma mielipiteesi alas kommenteissa. Mitä meitä on tässä biisistä ja näin, mutta joo, eikä vaan lähdetä ihmeessä kuuntelemaan. Tosiaan, tämän Liksin kesäbiisin nimi on Au Magdalena, Big Liksin kesäbiisi 2021, Lidl Suomi. Ja joo, eikä vaan lähdetä ihmeessä kuuntelemaan. Let me down.